Kun isoisäni ajoi porolla purnumukasta Ivaloon hoitamaan asioita, oli hänellä kirves ahkiossa käden ulottuvilla, koska suomalaiset hevosmiehet saattoivat yrittää kiusallaan ajaa hevosella ahkion päälle. Kun hevosen jalat kopisivat matalan ahkion perälautaan, isoisäni ei voinut tehdä muuta kuin huitua kirveellä kohti hevosen jalkoja, jotta hevosmies perääntyisi. Vaikka ahkion tarina on isoisäni tarina, se voisi olla kenen tahansa saamelaisen tarina mistä tahansa Pohjoismaista. Tarina kuvastaa saamelaisiin kohdistuvaa kolonialismia ja rasismia, joka ei ole koskaan hävinnyt mihinkään. Se näkyy yhä nykypäivänä.